tässä videossa maistellaan taas heukkuja nosuna. Ja ensimmäisenä heukkuna Funimation suklaaversio. Meillä on tämän tyylisiä maisteltu videolla, mutta nää on vaan suklaa. Joo. Hei. No niin, ja nyt on... Ei nää oo suklaata, vaan toffeita. Ihan ok. Ihan ok. Mennään taaksepäin, sinne näkyy. Laitan tähän myös. Joo. Tää on ihan hyvä. No ihan. Kato mitä täällä yhden kuollut. Annetaan lopussa aivosana. Mennäänkö seuraavan herkkuun? Nertsejä maistellaan. Näitä ollaan ennenkin. Tää meillä ei oo ollut... No niin. No niin. Oh my god, no way. Mä voin ihan vähän. Ai nyt meni ambulante. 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 I'm a combustion tanker. Metsän taakse. Tanker. Oh. Vai. Tanker. En nähnytkään teitä. Seuraavan herkku. Editoimaan. Joulukurumun poni. Joo. Oikeesti. Kato Paavo. Kato se on näin. Mitä sillä on sisällä? Chocolate syrup. Mä vataan. Tämä pitää näyttää. No niin, tämä pitää näyttää Tonin suklaata. Jaha, vai niin. Tuolle. Tää oli ihan perhana hyvä. Ja vähän vatsaliaksi. Oi vittu. Mun kato. What is this? Älä. Älä. Please. No niin. Oota. Aika hyvä. Täällä on karamellia sisällä. Tämä ihan varmuutta, että ei tukehujakka. No niin, mennään seuraavan herkkuun. Tämmösiä. Mä otan yhden. Ohio! Man. It's him. Ohio! Sä oot. Ohio! I suppose we're very kind. No niin, nyt annetaan arvosanat. Ensimmäisenä oli ne siihen, että tässä on 4/5. 4,9/5. Mä sanon 4/5. Sitten nertsit 3/5. Tai mä sittenkin annan, no nää on 4/5, mutta mä annan noille sienille kyllä mieluummin 4/5. Ja sitten tälle suklaalle 4/5. 3/5 ja nämä 5/5. 5/5. Elikkä karkki/5. Karkki/5. Ja te lukat sitten on näin.